Ay ay ay, eleme üstünü. Le puso. No need. No need. Let's check their alibis at the time of murder. Hyvä. Lävemmä. Hyvä. Lävemmä. Lävemmä. Hei. Lävemmä. Hyvä. Siivekkiikö näytät? Hyvä. Anna pusu. Anna pusu. Nytkö eteen meidän pussailla? Hyvä. Hyvä, hyvä. Get right to it, sir. Commissioner, Inspector, I've got something.